No niin, mä oon nyt tekemässä testivideota, jonka tarkoituksena on nähdä, että miten saako nämä helposti tuonne Senseihin nämä videot, kuinka paljon näihin tulee kokoa ja miltä nämä näyttäisi tuolla oppitunneissa. Eli on tässä keskiviikkoiltana asiakaspilotin jälkeen testaustunnelmissa, jotta saataisiin tuo verkkokauppa julkistettua. Ja vähän nähtäisiin, että onnistuuko tämä YouTuben kautta linkkaaminen niin, että laittaa Petrin ohjeiden mukaisesti niin videot sinne yksityisiksi ja niin, että niitä voi jakaa sitten Mindliosin sivulla. Niin tätä on nyt tarkoitus tässä sitten testailla. Itse asiassa huomaan, että mä en oikein tiedä, missä kohtaa tuo kameran linssi tässä nyt oikein on. Mä vähän niin kuin näytän hakevan sitä, enkä ole ihan varma nyt ollenkaan, että missä kohtaa se on, mutta eiköhän tämä homma kohta tästä selviä.